Moikka ja oikein lämpimästi tervetuloa. Tässä osassa me tullaan oppimaan siitä, miksi ei riitä, että olemme ei-rasisteja. Tullaan oppimaan, mitä antirasismi on ja miksi on niin tärkeää, että olemme aktiivisesti antirasisteja. Legendaarisen aktivistin Angela Davisin kuuluisin sanoin: rasistisessa yhteiskunnassa ei riitä olla ei-rasisti, vaan meidän täytyy aktiivisesti olla antirasisteja. Eli tällä hetkellä suurin osa ihmisistä maapallolla liittää rasismin johonkin pahaan ja sen takia sanoutuu siitä irti ja ajattelee itsensä olevan ei-rasisteja. Tämä, kuten tiedämme, kuitenkin ei ole muuttanut asioita eikä tule muuttamaan. Se ei tule vähentämään rasismia. Miksi? Koska olemalla ei-rasisti, se ei ole aktiivinen rooli tai teko. Se vaan kuvaa sitä, ettei tarkoituksellisesti ole rasisti tai suoraan tahallisesti ajattele olevansa tai tekevänsä mitään rasistista. Kuitenkin tiedämme, että suurin osa arkipäivän rasismista ja miltei kaikki tapahtuva rakenteellinen rasismi ei ole tahallista eikä usein edes tietoista. Sitä voidaan kutsua tietämättömyydeksi tai miksi haluamme, mutta lopputulos on kuitenkin sama. Tämänhetkinen yhteiskuntamme ja maailmamme, jossa elämme, ylläpitää rasistisia valtarakenteita, käytäntöjä ja uskomuksia, jotka johtavat siihen, että kaikilla ei ole yhdenvertaisia mahdollisuuksia edetä elämässä. Vastustaakseen rasismia tulee aktiivisesti tehdä töitä purkamaan näitä valtarakenteita ja uskomuksia niin itsessämme kuin muissa. Neutraalina oleminen ei siis haasta epäoikeuden. Neutraalina oleminen tai ei-rasistina oleminen ei siis haasta epäoikeudenmukaisuutta, vaan päinvastoin se antaa sille tilaa kasvaa ja jatkaa olemassaoloaan. Ja tätä neutraaliutta on liikaa tällä hetkellä maailmassa ja se on yksi syy, miksi maailma näyttää siltä, miltä se näyttää tänä päivänä. Ja monet tietysti myös nauttivat etuoikeuksistaan ja eivät halua luopua niistä. Rasistina oleminen ei ole identiteetti, se ei ole pysyvä ominaisuus. Ihmiset voivat muuttua ja me ihmiset olemme aika ristiriitaisia. Sanamme ja tekomme eivät usein vastaa meidän arvojamme. Ja samalla tavalla antirasisti ei ole muuttumaton identiteetti. Kun kerran oppii siitä ja ajattelee olevansa antirasisti ja sanoo tai tekee jotain antirasistista, niin se ei tarkoita, että seuraavalla hetkellä ei voisi myös tehdä jotain, joka edistää rasismia. Ja tästä amerikkalainen historioitsija ja kirjailija Ibram X. Kendi on viime vuosina puhunut myös paljon. Hän ei määrittele ihmisiä rasisteiksi tai ei-rasisteiksi, vaan hän määrittelee ihmisen käyttäytymisen jokaisessa tilanteessa tai hetkessä joko antirasistiseksi tai rasistiseksi. Tän hän sanoo, koska ihminen voi yhdenkin lauseen sisällä sanoa jotakin rasistista sekä antirasistista. Hän sanoo, että en ole rasisti tai ei-rasisti ei todellisuudessa merkitse mitään, koska miltei kaikki sanovat niin riippumatta heidän käytöksestään tai sanoistaan. Kendi painottaa, että ihminen joko tukee avoimesti tai hiljaisuudellaan tai vastustaa yhteiskunnan käytäntöjä, prosesseja ja päätöksiä, jotka johtavat rasismiin. Tai hän tukee niitä, jotka edistävät yhdenvertaisuutta ja vähentävät rasismia. Kendi puhuu myös siitä, mistä Suomessa ei olla vielä paljonkaan keskusteltu, eli että olla antirasisti tarkoittaa myös sitä, että myöntää, kun on tehnyt virheen, ja osoittaa haluavansa muuttua. Ja Kendi itse myös tekee näin omassa kirjassaan, Miten olla antirasisti. Ja lukulistalta löytyy nimet Kendin kirjoihin sekä linkkejä hänen parhaimpiinsa puheisiin ja videoihin. Ja koska tämä osa kurssia on niin lyhyt, niin saat tehtäväksesi tutustua Kendin puheisiin. Ja uskon, että niistä on paljon hyötyä sinulle omassa antirasistityössäsi. Joten käy etsimässä lukulistalta osa 4 ja tutustu materiaaliin, joka siinä on annettu.
Ja valitettavasti usein Suomessa ja maailmalla ihmisille ei anneta tilaa antirasismityössään tehdä virheitä ja oppia niistä, vaan kovin nopeasti leimataan ja tuomitaan, jos joku tekee virheen julkisesti. Mutta kaikkihan me tehdään virheitä. Jos meille ei anneta mahdollisuutta oppia virheistämme, niin se ei ole kovin rohkaisevaa haluta jatkaa tätä työtä. Ja se on aika toksista käyttäytymistä, kun tuomitaan joku ikiajoiksi yhdestä virheestä. Ja se johtaa tietenkin siihen myös, että ihmiset eivät uskalla sanoa tai tehdä antirasismityötä, koska he pelkäävät tekevänsä virheen. Joten ihmisille tulisi aina antaa toinen mahdollisuus. Ja tämä saattaa myös johtaa siihen, että itsekin, vaikka ei normaalisti sitä tekisi, niin liittyy mukaan tähän tuomitsemiseen ja leimaamiseen saadakseen hyväksyntää ja nostaakseen itseään esille, että on oikealla puolella tässä antirasismityössä. Ja tämäkään ei johda mihinkään hyvään. Antirasismi ei vaadi täydellisyyttä tai sitä, että ei koskaan voisi sanoa tai tehdä mitään rasistista, vaan se vaan vaatii sitä, että kun se tapahtuu, niin ottaa vastuun tekemisistään ja yrittää oppia siitä, eikä että kieltää oman rasisminsa tai vähättelee rasismin olemassaoloa niin kuin yhteiskunnassa on tapana tehdä. Ei voi lähteä muuttamaan maailmaa, jos ei ole valmis muuttamaan edes itseään. Ei voi nähdä virheitä vain muissa ja nähdä itseään ylempänä kuin muut. Antirasistina oleminen ei ole tavoiteltava ihanne tai päämäärä, vaan se on prosessi, jossa jokaisessa hetkessä meillä on mahdollisuus valita antirasistinen vaihtoehto. Me ei koskaan voida päästä eroon rasismista sillä, että me kielletään sen olemassaolo ja sen vaikutusta ihmisiin, että me keskitytään puolustelemaan itseämme ja syyttämään toisiamme rasismista sen sijaan, että me keskityttäisiin itse rasismiin ja sen seuraamuksiin. Ja ensimmäinen askel muutokseen on, että me myönnämme, että rasismi on suuri ja vakavasti otettava ongelma ja että se on niin syvällä meidän yhteiskunnassa ja alitajunnassa, että se tulee vaatia suuria muutoksia saada se poistettua. Ja tiedän, että tätä on toistettu paljon, mutta tätä ei voi painottaa liikaa. Ja kyllä, antirasismi, anti, eli olemalla jotakin vastaan, ei ole paras mahdollinen sana ja tiedostan sen ongelmallisuuden. Sanoilla on merkitystä ja olisi mukavampaa olla jonkun puolesta kuin jotakin vastaan. Valitettavasti tällä hetkellä maailmassa ei löydy oikein mitään muuta vastaavaa termiä, joka sopisi tähän. Ja juuri sen takia, koska rasismista ei haluta puhua sen oikealla nimellä ja sitä vähätellään ja vältellään, niin se, että ei puhuttaisi antirasismista, niin se myös vähättelisi termin tarkoitusta. Ja jos ei itse pidä tästä antirasismitermissä, niin omassa mielessä voi aina kehittää siitä oman version ja kehittää sille oman nimen. Tärkeintä kuitenkin on, että lähtee tekemään muutosta itsessään ja ympäristössään. Ja nyt meillä on ymmärrystä siitä, mitä antirasismi on ja mitä on olla antirasisti, mutta tämä kaikki saattaa ehkä vaikuttaa vähän sekavalta ja saatat ajatella, että no miten käytännössä tämä toimii, mitä voin tehdä omassa elämässäni, mitä yksittäinen ihminen voi tehdä omassa arjessaan vähentääkseen rasismia ja lisätäkseen oikeudenmukaisuutta, mistä lähteä liikkeelle. No tästä juuri tulemme oppimaan seuraavassa kurssin viimeisessä osassa, eli miten olla antirasisti käytännön tasolla, mitä oikeasti voi tehdä. Ja tähän lopuksi niin haluan, että pohdit ja vastaat kolmeen kysymykseen. 1. Mitä antirasismi mielestäsi on, omin sanoin? 2. Haluatko itse nyt kaiken oppimasi jälkeen omassa tekemisissäsi olla antirasisti? Ja jos haluat tai et halua, niin perustele vastauksesi itsellesi. 3. Oletko nyt kaiken oppimasi jälkeen valmis ottamaan seuraavan askeleen? Haluatko siirtyä sanoista tekoihin?
Eli oletko valmis seuraavaan kurssin viimeiseen osaan? Ja ennen kuin siirryt tekemään muuta, niin muista ottaa edes hetki taukoa, reflektoi ja pohdi, mitä ajatuksia ja tunteita tämä osa herätti sinussa. Hengitä, rentoudu ja anna ajatusten tulla. Tämä on ollut pitkä matka, mutta me tehtiin se yhdessä. Ja toivon, että olet saanut mahdollisimman paljon irti kurssista tähän mennessä. Ja mietitkin varmaan, että no vihdoinkin päästään niihin käytännön keinoihin, miten toimia rasismia vastaan ja miten elää antirasistisella tavalla, että miksi tässä kesti niin kauan. Mutta uskon, että myös ymmärrät, että miksi on niin tärkeää ottaa nämä askeleet ennen kuin päästään tähän pisteeseen. Eli jotta me pystytään tehdä tätä työtä oikealla ymmärryksellä, ja niin, että me saadaan parhaimmat tulokset, niin meidän täytyy ymmärtää, mistä rasismi tulee sen historiasta. Meidän pitää tietää sen eri ilmenemismuodoista ja millä kaikin tavoin se ilmenee meidän yhteiskunnassa. Ja meidän pitää ymmärtää meidän oma rooli tässä kaikessa ja meidän omat alitajuntaiset ennakkoluulot, miten ne vaikuttavat meidän päätöksiin, meidän oletuksiin, uskomuksiin ja miten iso vastuu meillä jokaisella yksilöllä on tässä, että me ei voida siirtää sitä vastuuta aina muualle ja nähdä vain rasismi ulkopuolella. Ja toivon myös, että tähän mennessä kurssia olet todella päässyt ymmärtämään syvemmällä tasolla, että rasismi ei ole vain sitä tahallista suoraa syrjintää ja rasismia, vaan se on niin paljon muuta. Ja se on just se muu, joka luo tätä pahinta rasismia meidän yhteiskunnassa. Eli jos tunnet, että olet valmis, niin siirrytään nyt oppimaan siitä, miten sinä voit toimia rasismia vastaan omassa jokapäiväisessä elämässäsi. Ensimmäinen askel antirasistisessa työssäsi tulisi olla todella ymmärtää rasismin eri muodot. Ja kyllä, kävimme kurssin alussa näitä läpi, mutta voit vielä syventyä niihin. Ja lukulistalta löytyy runsaasti linkkejä YouTube-videoihin, kirjoihin ja artikkeleihin, josta voit syventyä aiheeseen. Aloita yhdellä videolla, yhdellä artikkelilla, yhdellä kirjalla ja jatka siitä. Ja saattaa tuntua siltä, että tässä on nyt niin paljon tietoa, että mistä oikein aloittaa. Ja sen takia juuri laadin lukulistan sinulle, että saat ne parhaimmat palat ja voit pienissä osissa syventyä. Esimerkiksi katsomalla päivässä yhden YouTube-videon tai lukemalla yhden artikkelin. Omalla ajallasi ja pienin askelin, niin saat varmasti tuloksia aikaiseksi. Ja tässä vaiheessa on myös tärkeää oppia rasismin historiasta ja kolonialismista ja miten se on vaikuttanut siihen, miten me näemme maailman ja meidän ajattelutapoihin ja käyttäytymisiin. Siitäkin puhuttiin kurssin aikana, mutta löytyy erittäin mielenkiintoisia kirjoja tästä aiheesta, joita suosittelen lämpimästi ja ne löytyy lukulistalta myös. 2. Kuuntele rodullistettuja. Tärkeä osa rasismin vastustamista on kuunteleminen. Kuuntele, kun rodullistetut ja rasismia kokevat kertovat kokemuksistaan ja todellisuudestaan. Kuuntele, missä ja millaista rasismia ihmiset kokevat. Sinulla ei tarvitse olla vastauksia. Riittää, kun annat tilaa ja aikaa rasismia kokevien kuuntelemiseen. Älä tietenkään kuitenkaan vaadi ihmisiä kertomaan tai painosta heitä puhumaan asioista, koska kaikki eivät halua jakaa kokemuksiaan luonnollisesti. Jos ja kun ihmiset jakavat sinulle ja kertovat omista kokemuksistaan, niin yritä kuunnella tuomitsematta. Valitettavan usein rasismia kokeneita ei kuunnella, ja rasismin kokemus uskotaan todeksi vasta, kun valkoinen suomalainen on jollain lailla sen todentanut. Tästä esimerkkinä Suomen romanit, jotka ovat vuosia yrittäneet kertoa kokemastaan syrjinnästä ja rasismistaan, mutta heitä ei olla kuunneltu.
Yhdessä kokeilussa esimerkiksi suomalainen valtaväestöön kuuluva valkoinen mies pukeutui romaniksi ja testasi, millaista kohtelua hän sai asiakaspalvelutilanteissa, eri tilanteissa ja eri asioita hoidettaessa. Ja tässä siis valkoisen suomalaisen piti pukeutua romaniksi Suomessa ja todeta se syrjintä ja rasismi, josta romanit ovat kertoneet vaikka kuinka kauan. Ja tällöin vasta tämä tapaus sai mediahuomiota. Ei riittänyt, että oltaisiin kysytty ihmisiltä, jotka ovat eläneet romaneina koko elämänsä Suomessa. On todella raskasta joutua kokemaan rasismia ja sen lisäksi vielä tuntea, että kun vihdoinkin uskallat tuoda asian julki, niin sinua ei kuunnella. Ja se on myös rasismia, että rodullistettujen kokemuksia ei pidetä yhtä arvokkaina ja uskottavina kuin muiden kokemuksia. On myös valitettavan yleistä, että ihmiset eivät esimerkiksi työpaikalla uskalla tuoda esiin kokemaansa rasismia, koska heidät leimataan siellä sitten hankaliksi ihmisiksi, negatiivisiksi, aggressiivisiksi ja näin poispäin. Ja tämähän on tapa hiljentää ihmisiä ja tämän täytyy muuttua. Kautta historian niiden kokemuksia, jotka kohtaavat syrjintää ja rasismia, ei olla kuunneltu, ei olla otettu vakavasti, vaan päinvastoin niitä ollaan hiljennetty. Joten muista kuunnella niitä, jotka kohtaavat rasismia. Anna ja tarvittaessa raivaa tilaa rasismin kokemusten kuuntelemiseen niissä tiloissa, joissa sinä voit vaikuttaa omassa ympäristössäsi. 3. Älä vähättele. Kun kuulet tai sinulle kerrotaan rasismikokemuksesta, niin ota tilanne tosissaan. Äläkä missään nimessä yritä vähätellä tai oikeuttaa rasismia, joka on tapahtunut. Voi olla, että yrität rauhoitella tai lohduttaa henkilöä, joka on kokenut rasismia, ja sanot hänelle esimerkiksi älä välitä. Voi myös olla, että et voi samaistua tilanteeseen tai ymmärtää sitä, koska et ole itse kokenut rasismia tai et usko jonkun tilanteen johtuvan rasismista. Ne, jotka kieltävät rasismin ja väittävät, ettei esimerkiksi heidän organisaatiossaan rasismi ole ongelma, ovat yleensä niitä, jotka eivät ole itse kokeneet rasismia tai eivät halua nähdä sitä. Älä tämän takia kuitenkaan torju, sivuta tai kiellä rasismin kokemuksia. Ja pidä myös mielessä, että ne, jotka kohtaavat rasismia päivittäin, niin heillä voi olla erittäinkin helppo erottaa rasismi ja muunlainen syrjintä toisistaan, koska he kohtaavat tosiaan sitä niin paljon. Olen itse huomannut, että Suomessa kun on joku rasistitilanne tai kun kiistellään siitä, onko joku jossain tilanteessa tapahtunut rasismia, niin on ihmisiä, jotka itse eivät koskaan ole kohdanneet rasismia heti väittämässä, että tämä ei ollut rasismia. Ei, tämä johtui jostain muusta. Ehkä henkilöllä oli vain huono päivä ja kyllähän kohtelee kaikkia tällä lailla ja näin poispäin. Ja minusta on outoa just se, että ihminen, joka ei itse koskaan kohdannut rasismia, on niin nopeasti kieltämässä, että kyseessä voisi olla rasismi. Ja tämä tietenkin myös heijastaa sen, että me ei ymmärretä, millä kaikilla tavoin rasismia esiintyy. Ja ajatellaan, että vain jos se on sitä suoraa tahallista rasismia, niin silloin se voi olla rasismia. Ja vähättelyhän saa kertojan tuntemaan, että häntä ei uskota tai ymmärretä tai oteta vakavasti. Ja se voi johtaa siihen, että tulevaisuudessa ei halua tai uskalla kertoa kokemuksistaan ollenkaan. Ja tämä voi myös johtaa todella pahaan oloon ja ahdistukseen ihmisessä. Yhteiskunnallisella tasolla niin tämä on myös yksi syy, miksi rasismista ei saada kunnon keskustelua aikaiseksi, eikä sitä kautta myöskään muutosta aikaiseksi, koska asiaa ei oteta tosissaan. Kun organisaatioissa ja yrityksissä rasismia vähätellään, niin ei myöskään lähdetä vaatimaan muutosta. Ja tosiaan, niin kuin mainitsin, niin vähättely saattaa johtua siitä, että ei vaan ymmärrä rasismin kaikkia eri muotoja. Eli oma määritelmä rasismista on niin kapea, että ei näe sen ulkopuolella ja sitä kautta sitten luulee, että ihmiset liioittelevat ja tekevät kärpäsestä härän niin sanotusti. Mutta vähättely on, kun sanoisi toiselle, että hänellä ei ole oikeutta tuntea
pahaa oloa. Ja lähtökohtaisesti syytökset rasistisuudesta tulee aina ottaa tosissaan. Totta kai voi olla, että kyse ei ole rasismista. Se on täysin mahdollista, mutta samalla tavalla kuin joku kertoo, että hänet on esimerkiksi raiskattu, niin se täytyy ottaa tosissaan. Sitä ei voi lähteä heti kieltämään tai vähättelemään. Eli niin kuin mainitsin, niin rasismia kokevat osaavat yleensä erottaa syrjinnän ja rasismin toisistaan, koska kokevat sitä niin paljon. Mutta totta kai voi olla, että välillä ei ole kyse rasismista, mutta lähtökohtaisesti meidän tulee aina ottaa syytökset vakavasti ja uskoa niitä. 4. Tee jatkuvasti työtä itsesi kanssa. Niin kuin me ollaan kurssin aikana oppineet, niin jos haluat vastustaa rasismia, et voi nähdä sitä vaan ulkopuolellasi, vaan sinun tulee ennen kaikkea tehdä työtä itsesi kanssa. Ja koska me ollaan kasvettu kulttuurissa, joka on historiallisesti ollut rasistinen, niin me ollaan kaikki saatu siitä vaikutteita. On tärkeää, että hyväksyt, että meillä kaikilla on alitajuntaisia ennakkoluuloja, eli unconscious bias, ja me kaikki voimme tehdä jotain tai sanoa jotain rasistista tahallisesti tai tahattomasti. Hyväksy, että sinulla on vielä opittavaa, ja myönnä, kun olet väärässä, ja opi virheistäsi. Miten me voidaan muuttaa asioita, joista me emme edes ole tietoisia? Se, mitä me tehtiin kurssin 3. osassa, oli hyvä alku, eli tarkastelemalla omaa identiteettiämme. Ja muutosprosessia voi jatkaa analysoimalla omia käsityksiä, oletuksia, uskomuksia, sanoja ja tekoja eri vähemmistöistä, ihmisryhmistä ja maahanmuuttajista esimerkiksi, ja miettiä, mistä ne johtuvat. Kun olet tietoinen omista ennakkoluuloistasi ja oletuksistasi ihmisistä ja ihmisryhmistä, niin voit alkaa muuttamaan niitä hankkimalla eri tietoa ja kokemuksia, jotka poikkeavat niistä, joita sinulla jo on. Toisin sanoen, sinun tulee muuttaa päässäsi olevaa narratiivia eri ihmisistä ja ihmisryhmistä, jotka tiedät olevan vääristyneitä. Älä oleta ihmisistä asioita heidän ulkonäkönsä tai taustansa vuoksi, vaan ole kunnioittava kaikkia kohtaan. Valitettavasti ei myös riitä, että vain opit itsestäsi ja rasismista, vaan sinun tulee myös pistää oppimasi tieto käytäntöön. Ja et myöskään voi olla passiivisesti rasismia vastaan kaikilla tiedollasi, mutta käytännössä ette asian eteen mitään. Mielipiteet ja ajatukset eivät muuta maailmaa, teot muuttavat maailmaa. Sinun tulee aktiivisesti vastustaa rasismia omassa arjessasi, ihmisten suvaitseminen ei vain riitä. Puhu myös asioista niiden oikeilla nimillä ja hyväksy, että valkoisuuskin perustuu valtarakenteisiin ja pyri olla ottamatta tätä henkilökohtaisesti. Ja sun täytyy harjoitella puhua valkoisuudesta. Se saattaa tuntua epämukavalta ensiksi, mutta mitä enemmän puhut siitä ja harjoittelet, niin sitä mukavammaksi se muuttuu. Ja se on tärkeää tosiaan puhua asioista avoimesti. Tämä työ, jonka teet itsesi kanssa, niin muista, että sinun tulee tehdä se työ ja ottaa asioista selvää itse. Älä pyydä rodullistettuja ystäviäsi tai tuttujasi valistamaan sinua tai opettamaan sinua, jos eivät he välttämättä niin halua tehdä tietenkin. Kysymys. Mitä ennakkoluuloja tunnistat itsessäsi? Mitä luulet, että sinun pitää vielä työstää erityisesti itsesi kanssa? Mitä alitajunnan ennakkoluuloja tunnistat itsestäsi, jotka ovat tulleet kasvatuksesta, ympäristöltä tai jota olet jostain oppinut, joita nyt tajuat, että sinun tulee pois oppia, jotka ovat haitallisia tai vääristyneitä kuvia ja narratiiveja päässäsi? Ja itse esimerkiksi olen vuosien varrella joutunut pois oppimaan alitajunnan ennakkoluuloja, joita minulla on ollut Suomen romaneita kohtaan, joita en edes tiedostanut, että mulla oli. Ja tämä ei ole siis mulle opetettua millään lailla, ja en edes tiedä, mistä ne ovat tulleet, mutta
Suomessa eläneenä tässä yhteiskunnassa me poimitaan viestejä alitajunnan kautta jatkuvasti meidän ympäristöltä eri ihmisryhmistä stereotypioiden, vitsien ja vaikka minkä kautta. Niin ei, se ei riittänyt, että mulla oli romani ystäviä ja että koin jotenkin tarpeelliseksi aina puolustaa heitä valtaväestöltä ja suomalaisten, valkoisten suomalaisten ennakkoluuloilta ja oletuksilta. En syrjinyt tietoisesti, mutta alitajunnassa oli tiettyjä ennakkoluuloja, vaikka tosiaan oli omassa lähipiirissä ja ystävissä romaneita. Niin tämän takia tämä on niin tärkeää. Mikään ei suojaa meitä ennakkoluuloilta, tai jotka sitten heijastuu meidän käyttäytymisessä. Sitten kun me ollaan päätöksentekoasemassa, niin tämä voi johtaa vakaviin seuraamuksiin, niin meidän tulee tietoisesti poisoppia haitallisia ajattelutapoja eri ihmisryhmistä. Heti kun me tunnistamme, että meillä on vähääkin jotakin outoa ajattelua ja yleistämistä ja stereotypioita tietyistä ihmisryhmistä. 5. Käytä etuoikeuttasi. Niin kuin olemme kurssilla oppineet, niin meillä kaikilla on etuoikeuksia, ja joillakin meistä on enemmän kuin toisilla, ja niitä on erilaisia totta kai myös. Mutta me usein emme tiedosta niitä etuoikeuksia, joita meillä on, mutta on helppo tunnistaa ne, joita meillä ei ole. Ja valkoisena sinulla on valkoista etuoikeutta, ja ensimmäinen askel on, että tunnistat, että sinulla on tämä. Ja niin kuin puhuttiin aikaisemmin kurssilla, niin valkoinen etuoikeus ei tarkoita sitä, että sinulla menisi paremmin elämässä tai että olisit onnellinen tai mitenkään menestyneempi kuin kukaan muu. Se vaan tarkoittaa sitä, että vastoinkäymiset elämässäsi eivät ainakaan johdu todennäköisesti ihonväristäsi tai rakenteellisesta rasismista sinua kohtaan. Ja valkoinen etuoikeus arjessasi voi olla, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, esimerkiksi sitä, että vartijat eivät seuraa sinua kaupassa ulkonäkösi etnisyytesi takia, tai että pystyt samaistumaan sinun näköisiin ihmisiin, joita näet koulukirjoissa ja päätöksentekoasemissa Suomessa. Ja valkoinen etuoikeus on myös sitä, että sinun näköisistä ihmisistä, sinun ihonvärin omaavista tai etnisyyttä olevissa ihmisistä ei ole stereotypioita mediassa, sinua ei tuomita tai leimata mediassa, tai koko ihmisryhmää, johon kuulut, ei leimata. Ja ei ole näitä stereotypioita, jotka rajoittavat ja vaikeuttavat elämääsi. Ja valkoinen etuoikeus on myös sitä, että et joudu kärsimään rasismista ja voit valita, että et halua tietää siitä mitään, kun taas esim. Rodullistetut ja ei-valkoiset ihmiset eivät voi valita, etteivät halua olla tekemisissä rasismin kanssa ollenkaan. Ja kun tunnistat ne etuoikeudet, jotka sulla on, niin voit käyttää niitä vähentämään rasismia. Ja voit käyttää ääntäsi ja asemaasi vaatimaan muutosta. Ja valitettavasti Suomessakin kuunnellaan valkoisia enemmän kuin rodullistettuja, vaikka he puhuvat samasta asiasta. Joten voit käyttää tätä etuoikeuttasi hyväksesi nostamaan esille rasismin ja edistämään yhdenvertaisuutta, eli käyttää ääntäsi vastustamaan rasismia. Tarkkaile myös ja pane merkille, kenen ääni on kuuluvissa niissä tiloissa, joissa navigoit, ja kenellä on päätöksentekovaltaa. Ja jos sulla on se etuoikeus, että voit valita, mistä ostat tuotteesi ja palvelusi, niin yritä Suomessakin tukea rodullistettuja ja ei-valkoisten ihmisten ja eri vähemmistöjen yrityksiä ja aloitteita. Ja maailmanlaajuisesti niin eriarvoisuutta ei voida muuttaa vähemmäksi eri ihmisryhmien välillä, jos se ei tapahdu myös taloudellisesti, koska tilastollisesti ne, jotka on taloudellisesti huonoimmassa asemassa, ovat eri ei-valkoiset ihmisryhmät. Jos pystyt, niin joku tuote, jota käytät säännöllisesti tai palvelu, niin voit tietoisesti valita, että tuet rodullistettujen omistamaa yritystä Suomessa ja tällä tavalla myös yrittää vähentää eriarvoisuutta. Joka kerta, kun itse käytät rahaa, niin päätät, minkälaisen maailman haluat nähdä, millaisille yrityksille ja millaisille arvoille annat rahasi ja energiasi. 6.
puutu aina rasismiin. Rasismiin puuttuminen on tärkeää, jos ei tärkein osa rasismin vastustamista. Puuttuminen niin arkipäivän rasismiin kuin rakenteelliseen rasismiin. Ja ei ole mitään suoraa oikeaa tai väärää tapaa puuttua. Tärkeintä on, että on rohkea ja puuttuu. Puuttumisella et pelkästään osoita tukeasi rasismia kokevalle, vaan osoitat myös ympärillä oleville ihmisille ja yhteiskunnalle, ettei rasismi ole hyväksyttävää. Ja samalla rohkaiset muitakin puuttumaan. Ja seuraavalla kerralla, kun puutut, se tuntuu paljon helpommalta, kun on kerran sen jo tehnyt. Puuttuminen voi esimerkiksi olla sitä, että kyseenalaistat työkaverin kahvitauolla heittämän rasistisen vitsin, tai että ilmoitat perheenjäsenelle, että rasistiset kommentit eivät ole ok, tai että puutut netissä käytäviin rasistisiin keskusteluihin, tai että ilmoitat opettajalle koulussa tapahtuvasta rasismista, tai että puutut politiikkojen tai nostat esille politiikkojen levittämän rasismin. Ja niin kuin olemme keskustelleet, niin rakenteisiin puuttuminen on todella tärkeää. Se, että joku asia tapahtuu hitaasti tai melkein näkymättömästi, ei tee siitä yhtään vähemmän eriarvoistavaa eikä yhtään vähemmän tärkeäksi puuttua. Ja tärkeää on, että ei vaikene eteen tulevissa tilanteissa ja että seisoo rasismia kokevien rinnalla. Suomessa me rakastetaan antaa toisillemme tilaa, rauhaa ja hiljaisuutta, mutta hiljaisuus tässä tilanteessa on valitettavasti hyväksyntää. Ja mitä enemmän tilaa annamme rasismille kasvaa, sitä enemmän se myös normalisoituu. Ja kyllä, omassa lähipiirissä puuttuminen rasismiin, etenkin kun se ei ole selkeää tai suoraa rasismia, eikä aina ymmärretä teon tai sanomisen rasistisuutta, niin se on kiusallista ja saattaa tuntua epämukavalta aluksi ainakin, mutta mitä enemmän se tekee, sitä helpommaksi se muuttuu. Ja jos haluat harjoitella rasismiin puuttumista, niin voit osallistua rasismiin puuttumiseen työpajaan tai tilata sen vaikka työpaikallesi tai järjestöösi. Ja työpajassa harjoitellaan, miten puuttua etenkin arkipäivän rasismiin, ja pääset turvallisessa tilassa keskustelemaan rasismista, kysymään kysymyksiä, puhutaan rasismin eri ilmenemismuodoista, ja millä kaikin tavoilla pystyy puuttumaan, ja harjoitellaan sitä puuttumista konkreettisella tavalla brasilialaisen foorumteatterimenetelmän kautta. Ja itse siis vedän näitä työpajoja, olen vetänyt useamman vuoden jo. Ja työpajan osallistujat on etenkin pitäneet työpajassa harjoituksista ja keskusteluista, joiden kautta on saanut lisää rohkeutta puuttua rasismiin. Ja jos haluat tilata työpajan tosiaan, niin voit olla meihin yhteydessä Nordic Diversity Trainers -verkkosivujen kautta tai sähköpostin esimerkiksi. Ja haluan jakaa myös oman kokemukseni siitä, kun ei olla puututtu rasismiin. Kun itse olin muutama vuosi sitten metrossa Helsingissä, niin vastapäätäni istui keski-ikäinen rouva, jolla oli laukku sylissään, jota hän ei suostunut siirtämään. Ja pyysin häntä useamman kerran siirtämään sitä, ja hän vastasi sitten, että hänen ei tarvitse minua kunnioittaa. Ja kun sitten jatkoin kyselemistä, että miksi hänen ei tule minua kunnioittaa, niin hän sitten lopulta vastasi, että koska sinä et ole suomalainen. Eli hänen mielestä minä en ollut suomalainen. Ja ympärillä olevat ihmiset olivat täysin hiljaa tässä tilanteessa. Ja hän jatkoi loukkaamista ja solvaamista. Tuntui todella pahalta, että kukaan ei puuttunut. Ja vasta kun nainen poistui metrosta, niin noin 80-90-vuotias vanhempi rouva tuli luokseni ja kertoi, että hän ei ole samaa mieltä äskeisen naisen kanssa ja että hän ei hyväksy tuollaista käyttäytymistä. Ja se oli todella koskettavaa, mutta itseltä tuntui, että se ei ollut noin iäkkään rouvan tehtävä puuttua, vaan ympärillä oli todella paljon ihmisiä, jotka kaikki olivat hiljaa. Ja siinä tilanteessa minulta tuntui, että ihmiset eivät välittäneet tarpeeksi puuttua, että minua ei tarvinnut kunnioittaa niin kuin se rouva sanoi. Ja tuntui, että jouduin oikeuttamaan sitä, miksi minua pitäisi kunnioittaa ja omaa olemassaoloni yksin.
Ja se tuntui todella pahalta, että olisin todella toivonut, että joku olisi puuttunut silloin, kun se tapahtui, se tilanne. Jälkeenpäin totta kai on hyvä, jos joku tulee lohduttamaan tai osoittamaan tukensa, se on parempi kuin ei mitään. Mutta itse tilanteessa olisin myös toivonut, että joku olisi seisonut vierelläni niin sanotusti. Kysymys. Millä tavalla luulet, että itse voisit puuttua jatkossa rasismiin? Ja onko jo jotain tilanteita, jotka on tapahtunut, tai joku tilanne, jossa tiedät tapahtuvan rasismia, johon voisit ottaa kantaa ja puuttua lähiaikoina, esim. Työpaikallasi tai koulussa? Seitsemän. Älä yritä olla sankari, tee yhteistyötä. Rasismin vastustaminen ei tarkoita sitä, että joku, etenkin valtaväestöön kuuluva valkoinen ihminen, on pelastamassa tilannetta tai että hän on huomioon keskipisteenä tai päättämässä kaikista asioista. Tärkeä osa rasismin vastustamista on tietää, milloin antaa tilaa muille, esim. Rodullistetuille, ja milloin käyttää omaa ääntään ja etuoikeuttaan. Älä siis yritä olla valkoinen pelastaja, vaan tee yhteistyötä muiden ihmisten kanssa ja opi ja ota selvää siitä, mitä tarkoittaa olla valkoinen pelastaja, jotta voit ymmärtää asian monimutkaisuuden. Ja tätä kautta ehkä myös ymmärrät, miksi hyväntekeväisyyskampanjoiden kuvat, joissa on nääntyviä afrikkalaisia lapsia ja joissa länsimaalaisia rukoillaan pelastamaan heidät, ovat hyvin ongelmallisia. Tai miksi myös vapaaehtoistyö ulkomailla orpokodissa voi olla ongelmallista. Ja jos tätä ajattelee vain yhdestä näkökulmasta, niin saattaa ajatella, että mitäs vikaa siinä on, että tässähän halutaan tehdä hyvää ja saada hyvää aikaiseksi. Mutta tämä on todella monimutkaista ja sen takia suosittelen, että luet tästä valkoinen pelastaja-ilmiöstä lisää ja otat selvää, niin ymmärrät, miksi tämä on niin ongelmallinen ilmiö. Ja miten tämä nimenomaan liittyy rasismiin. Ja kun pystyy, niin on hyvä nostaa esille rodullistettuja päätöksentekoasemiin ja välttää yrittämästä olla johtaja, kaiken tietävä ja opettamassa muita, miten asioita tehdään parhaiten, koska silloin saattaa vain vahvistaa olemassa olevia valtarakenteita, jossa valkoinen tietää paremmin, miten asiat tehdään ja on sivistyneempi. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että ei kannata hehkutella sankaritekojaan rasismin puuttumisessa esimerkiksi muille rodullistetuille, vaan puhu rodullistetuille, kun puhuisi kelle vaan. On tärkeää, ettei tee isoa numeroa omasta rasismin vastaisuudestaan ja omasta puuttumisestaan, vaan tekee ison numeron rasismista itsestään. Ja vertaisryhmät ovat erittäin tärkeitä. Niiden olemassaolo on todella tärkeää rasismia kokeville. Eli jos itse ei kuulu tähän ryhmään, niin silloin on hyvä antaa niille tilaa ja olla keskenään. Ja tässä siis, että älä yritä olla pelastaja, niin siinä on kyse siitä, että tosiaan ei nosteta sitä omaa hyvyyttä ja egoa esille, vaan keskiössä on se rasismin vastainen työ ja yhdenvertaisuuden edistäminen. Rodullistettujen mentorointiohjelmat esimerkiksi työpaikalla organisaatiossasi tai koulussa, niin voi olla hyvä tapa vähentää rasismia ja edistää yhdenvertaisuutta ja osallisuutta sekä solmia ihmissuhteita eri väestöryhmien välillä. Jos mentori kuuluu valkoiseen valtaväestöön, tulee hänen myös sitten ottaa huomioon omat etuoikeutensa ja eri elämän kokemus mentoroidessaan rodullistettua henkilöä. Kysymys. Tuleeko sulla mieleen joku tilanne, jossa olet itse törmännyt valkoinen pelastaja
tai valkoinen sankari tilanteeseen jossain vaiheessa omaa elämääsi? Kuulostaako jollain lailla tutulta? 8. Älä odota ilmaista työtä. On hienoa ja tärkeää, että rodullistetut maahanmuuttajat ja muut rasismia kokevat pääsevät jakamaan ja kertomaan kokemuksistaan ja antamaan panoksensa rasismin vastaisessa työssä, jos niin haluavat. Mutta älä kuitenkaan odota, että he tekisivät tätä työtä saamatta siitä korvausta, että he tekisivät tämän työn ilmaiseksi, varsinkin kun tämä on henkisesti raskasta kokea rasismia ja sen lisäksi vielä puhua siitä. Älä siis odota, että sinua tai järjestöäsi tai yritystäsi tulisi kouluttaa tai opettaa ihan vain hyvästä tahdosta. Ja jos sulla on hanke, paneeli, tapahtuma, komitea, niin varmista, että kaikki sidosryhmät ovat edustettuina siinä ja vapaaehtoistyövoimin täysin toteutetut tilaisuudet ovat tietenkin asia erikseen, mutta pyri lähtökohtaisesti maksamaan saman verran kuin mitä maksaisit muille, tietysti. Pidä myös mielessä ja muista, että kaikki maahanmuuttajat tai rodullistetut eivät ole asiantuntijoita rasismissa tai rasismin vastaisessa työssä vain sen takia, että kokevat rasismia. Jos haluat siis jonkun puhuvan rasismista tai rasismin vastaisesta työstä tai yhdenvertaisuudesta, niin pyri ensisijaisesti palkkaamaan asiantuntijoita ja alalla olevia, joilla on se asiantuntijuus, ja maksa heille. Ja pidä myös mielessä, että yksi vähemmistöön kuuluva tai yhteen etniseen ryhmään kuuluva ihminen ei voi puhua kaikkien vähemmistöjen puolesta Suomessa. On myös todella huolestuttavaa, että monet päättäjät, järjestöt ja yritykset tuntuvat suosivan sellaisia puhujia ja edustajia vähemmistöistä, maahanmuuttajista ja rodullistetuista henkilöistä, jotka vähättelevät rasismia tai jotenkin antavat ymmärtää, että se ei ole niin suuri ongelma kuin se on, jotta voisivat ehkä edistää omaa agendaansa siinä ja käyttää sitä sitten myös syynä ja todisteena, ettei rasismille tarvitse tehdä mitään ja ettei se ole niin suuri ongelma kuin se on. Ja valitettavasti se odotus, että rodullistettu tekisi ilmaiseksi työtä tai jakaisi kokemuksiaan ilmaiseksi ja antaisi aikaansa tai hyvin pienestä korvauksesta tai summaa vastaan, niin se myös kertoo siitä, miten yhteiskunnassa jollain lailla alitajuntaisesti heitä pidetään alempiarvoisina. Kysymys. Miten voisit itse omassa ympäristössäsi, työpaikalla tai järjestössä tai missä vaan organisaatiossa, jossa pystyt vaikuttaa, niin miten voisit vaikuttaa siihen, että jossa vältyttäisiin tulevaisuudessa tällaisilta tilanteilta, jossa esim. Odotetaan ilmaista työtä? 9. Puhu rasismista. Uskalla puhua omassa ympäristössäsi rasismista kaunistelematta turhaan sitä. Uskalla puhua rasismista myös lastesi kanssa. Tutkimusten mukaan jo 6-9 kuukautiset vauvat osaavat erottaa ihmisten ihonvärin, joten en näe väriä ei ole pelkästään virheellinen väite, vaan myös vahingollinen, koska se vie työkalut rasismia kokevilta käsitellä rasismia ja puhua siitä, koska jos sanotaan, että en näe väriä, niin miten rasismia voi olla olemassa? Ja tästähän puhuttiin myös kurssin alussa, mutta tosiaan jos haluat tietää, miksi lasten kanssa on tärkeää puhua rasismista ja moninaisuudesta ja erilaisuudesta jo nuorena, sen sijaan, että välttelisi koko aihetta ja miksi se on hyödyllistä, niin lukulistalta löytyy tähän myös linkkejä artikkeleihin, joissa puhutaan tästä lisää. Hiljeneminen ja hyssyttely ei toimi. Rasismista pitää uskaltaa puhua avoimesti. Voit esimerkiksi työpaikallasi nostaa esiin yhdenvertaisuussuunnitelman tärkeyden. Ja jos sellainen on, niin katsoa, miten se toimii ja toteutuu työpaikallasi.
Ja kyllä tutkimusten mukaan valkoisten ihmisten verenpaine nousee, kun heidän pitää puhua rasismista. Mutta jos sinusta on epämukavaa puhua rasismista, niin kuvittele, miten epämukavaa se on kokea rasismia. Keskusteluja rasismista ja niiden ylläpito ovat tärkeitä kaikissa tiloissa. Keskustelut, joissa on mahdollisuus syventyä aiheeseen ja jossa kaikkia kuunnellaan ja kunnioitetaan todella ymmärtämisen tarkoituksella. Jos rasismista ei keskustella, niin me menemme työssä taaksepäin. Nyt on myös hyvä hetki miettiä jokaisessa ympäristössä, jossa olet omassa arjessasi läsnä, niin miltä se näyttää, heijastaako se yhteiskunnan moninaisuutta. Jos siellä ei näy esimerkiksi näkyviä vähemmistöjä, niin miksi ei näy? Jos heidän ääni ei ole kuuluvissa, niin miksi ei ole? Jos heitä ei ole päätöksentekoasemissa, niin miksi ei näin on? Sinä voit tehdä aloitteen puhumalla rasismista ja samalla myös kyseenalaistaa, miksi organisaatiosi näyttää siltä, miltä se näyttää, ja pyytää, vaatia tai ehdottaa muutosta. Ole se ympäristössäsi, joka ottaa ensimmäisen askeleen muutokseen. Kysymys. Missä voisit itse nostaa esille keskustelun rasismista tai siitä, miksi yhdenvertaisuus ei näytä toteutuvan? 10. Osallistu tapahtumiin ja liity järjestöihin. Osa rasismin vastustamista on myös rasismin vastaisten tahojen ja tapahtumien tukeminen. Voit esimerkiksi osallistua mielenosoituksiin tai liittyä keskustelutilaisuuksiin, jossa puhutaan aiheesta. Jos et itse pääse näihin paikalle, niin voit aina mainostaa näitä tapahtumia omilla alustoillasi. Ja tapahtumat on myös hyviä paikkoja, joissa voi tavata samanhenkisiä ihmisiä ja verkostoitua ihmisiin. Esimerkiksi mielenosoitusten osallistujamäärä kertoo myös siitä, miten tärkeänä ja isona ongelmana rasismia pidetään Suomessa, joten tämän takia on myös tärkeää, että mahdollisimman moni osallistuu eri mielenosoituksiin rasismin vastaisuudesta. Suomessa on tahoja, järjestöjä ja paikallisia ryhmiä, joiden työ painottuu rasismin vastustamiseen. Ota selvää näiden organisaatioiden toiminnasta ja jos kiinnostut, liity ihmeessä mukaan toimintaan esimerkiksi vapaaehtoisena. Tämä on myös erittäin hyvä tapa osoittaa tukesi näille ja pääset myös konkreettisesti vaikuttamaan asioihin. Ja voit tukea näitä organisaatioita vaikka rahallisesti myös tai jakamalla heidän tietoa eteenpäin. Että on monia tapoja, miten voi tukea ja osallistua toimintaan. Varmista myös, että näissä organisaatioissa ollaan tietoisia omista etuoikeuksista ja että rodullistetuille äänille pyritään antamaan tilaa ja niitä pyritään nostamaan esille. Ja että rodullistetuille äänille, ideoille ja ajatuksille annetaan tilaa. Ja tarkista, että heitä myös kannustetaan ja otetaan päätöksentekoasemiin mukaan näissä organisaatioissa. Se, että joku järjestö julistautuu rasismin vastaiseksi tai että heidän toiminta perustuu rasismin vastaisuuteen, ei mitenkään takaa, ettei heidänkään työ ja järjestö vain vahvistaisi valtarakenteita. Joten pane nämä asiat merkille, kun tutustut uusiin järjestöihin. White Fragility-kirjan kirjoittaja Robin DiAngelo itse asiassa huomauttaa, että rasismin vastaisessa moninaisuus- ja tasavertaisuustyössä näkee paljon valtarakenteita vahvistavia ja valkoisuutta vahvistavia ja edistäviä käytäntöjä ja prosesseja. No miten tämä on mahdollista? No just se, mistä ollaan puhuttu, eli että halutaan aina nähdä ongelma muualla, eikä olla katsottu ja otettu aikaa ymmärtämään omia etuoikeuksia, omaa valkoisuutta ja miten nämä kaikki vaikuttaa meidän alitajunnassa. Ei olla tehty sitä työtä itsensä kanssa. Ja sen sijaan, että oltaisiin valmiita oppimaan, kehittymään ja poissoppimaan haitallisia ajattelutapoja ja käytäntöjä, niin halutaan vaan nähdä ongelma muualla ja keskittyä taistelemaan rasismia vastaan ulkopuolella. Muista siis, että on monia tapoja tehdä asioita, monia tapoja nähdä asioita, ei ole yhtä ainoata oikeaa tapaa toimia. Ja tässäkin siis valkoinen pelastaja-ilmiö voi tulla esille, eli monet saattavat hakeutua rasismin vastaiseen työhön, koska haluavat olla pelastaja
niin siinä pitää olla myös tarkkana, niin kuin puhuttiin aikaisemmin, omista intentioistaan ja tarkoituksesta, ja että keskittyy siihen rasismin vastustamiseen eikä siihen itsensä nostattamiseen keskiöksi ja oman hyvyyden osoittamiseksi, vaan että se työ on siinä keskiössä. Ja tässä saat kurssin viimeisen tehtävän. Ota selvää, milloin on seuraava tapahtuma, kurssi tai jokin muu vastaava, joka liittyy rasismiin tai yhdenvertaisuuden edistämiseen tai antirasismiin omalla paikkakunnallasi tai lähialueella, ja ilmoittaudu rohkeasti mukaan. Suurin osa tapahtumista eivät velvoita sinua muuhun kuin olemaan läsnä, kuuntelemaan ja oppimaan, mutta on myös sellaisia, missä voit olla aktiivisesti osallistujana. Mutta suosittelen lämpimästi, että otat selvää, milloin on seuraava tilaisuus, ja ilmoittaudut rohkeasti mukaan. Ja siitä se lähtee. Lämpimästi onneksi olkoon. Tässä on ollut paljon itsetutkiskelua, paljon pohdittavaa ja rankkoja aiheita, ja se ei ole koskaan helppoa. Joten oot kyllä tehnyt todella suuren työn, ja olet ollut todella rohkea, että olet jaksanut viedä tämän kurssin loppuun asti. Joten todella, todella isot onnittelut sinulle tästä. Ja toivon, että kurssin kautta olet voinut syventää ymmärrystäsi näistä aiheista ja saanut uutta näkökulmaa asioihin. Ja että haluat Suomessa vaikuttaa yhdenvertaisuuden edistämiseksi omassa ympäristössäsi ja miksei myöskin laajemmin. Ja toivon, että tämä kurssi on auttanut sinua ymmärtämään rakenteellista rasismia nimenomaan Suomessa ja miten syvälle juurtunutta se on meidän yhteiskunnassa. Ja viimeiseksi toivon, että tämän kurssin jälkeen tiedät, että ennen kuin lähdetään muuttamaan maailmaa, niin muutosprosessi alkaa itsestämme. Meidän täytyy aloittaa itsestämme ja katsoa itseämme rohkeasti peiliin. Olen kiitollinen, että sain olla vetäjänäsi tällä kurssilla ja että kävit tämän kurssin alusta loppuun. Ja olet lämpimästi tervetullut meidän tuleviin työpajoihin, seminaareihin ja verkkokursseihin. Ja jotta voitaisiin tehdä seuraavasta kurssista paras mahdollinen ja tietää, mitä parantaa, mistä pidit erityisesti ja mitkä harjoitukset jäivät erityisesti sinulle mieleen ja mitä ei ehkä ollut niin mieleinen, niin siitä olisi todella suuri apu, jos vastaisit kyselyyn tästä kurssista. Askeleeksi voit myös ottaa, että tilaat työpaikallesi tai järjestöllesi tai koulullesi tai minne vaan, niin työpajoja tai seminaareja, luentoja, kursseja meiltä tai joltain muulta yritykseltä tai järjestöltä. Ja vaikka tuntuisi, että tiedät kaiken tiedettävän rasismista ja antirasismista, niin aina voi oppia uutta. Mekin, jotka teemme työtä antirasismin parissa, niin jatkuvasti päivitetään meidän tietoa, koska antirasismista ja rasismista tuotetaan jatkuvasti uutta materiaalia. Niin on hyvä aina olla valmis oppimaan uutta ja pois oppimaan vanhaa. On hyvä pitää mielessä, että antirasismi on läpi elämän käytävää oppimista, uudelleen oppimista, pois oppimista. Ja kyllä, oppiminen on tärkeää, mutta se ei hyödytä mitään, jos ei käytä oppimaansa tietoa hyödyllisesti ja antirasistisella tavalla. Joten muista pistää oppimasi tieto hyödyksi. Mielipiteet ja ajatukset eivät muuta maailmaa, vaan teot muuttavat maailmaa. Onnea antirasistiseen matkaasi ja muista, että muutos on mahdollinen niin sisäisesti kuin ulkoisesti, kunhan uskoo siihen muutokseen. Kaikki lähtee ajatuksista.